Hei ja tervetuloa uuteen kotiin. Tällä käytännön vastausvideolla kerrotaan tärkeimpiä tietoja, mitä sinun tulisi tietää uudesta kodistasi. Tästä kotikansiosta löydät kuitenkin kaikki tarvittavat lisätiedot. Asunnosta löytyy ryhmäkeskus, jossa on sulaketaulu sekä pääkytkin sulakkeelle. Sulakkeet saadaan päälle kytkemällä ne yläasentoon. Puolen vuoden välein on hyvä käyttää vikavirtasuojan kytkintä, jonka testaus tapahtuu painamalla harmaata nappulaa tuolta oikeasta yläkulmasta. Ryhmäkeskuksessa sijaitsee myös internetjakamo, josta internetin saa välitettyä muuhun asuntoon kytkemällä Ethernet-kaapeli alimpaan porttiin ja sieltä numeroituihin portteihin, jotka vastaavat pistorasiassa sijaitsevia portteja. Reitittimen voi myös asettaa langattomalle verkolle ryhmäkeskuksen sisälle, jolloin virta saadaan pistorasiasta. Ja reitittimen avulla voidaan jakaa myös useampaan porttiin internet-asunnossa. Asunnossa on lattialämmitys, jonka lämpötilaa säädetään tästä termostaatista. Asunnosta löytyy liesikuku, jonka teho säädellään vasemmanpuolimmaisesta kytkinästä. Oikeanpuolimmaisesta kytkinästä säädetään läpän aukioloastetta vääntämällä myötäpäivään. Liesikuvun rasvasuodatin on hyvä puhdistaa säännöllisesti. Rasvasuodattimen saa irti painamalla oikealta löytyvää painiketta pohjaan ja vetämällä alaspäin. Rasvasuodatin on hyvä puhdistaa käsin tiskiaine. Rasvasuodattimen saa takaisin paikalleen sijoittamalla väkäset koloihin sekä painamalla painiketta oikealla puolella asettamalla paikalleen ja päästämällä irti. Asunnoissa on Electroluxin kodin koneet, joista esittelemme astianpesukoneen, keräämisen liesitason sekä kalusteuunin. Asunnossa on keräminen liesitaso, jota käytetään hipaisunäppäimillä. Lieden tehoa säädetään plus- ja miinuspainikkeilla. Ja levyn lämmetessä se muuttuu punaiseksi. Virta kytketään pois on-off-painikkeesta. Liedessä on lapsilukitus, joka kytketään painamalla on-off-näppäimestä liesi päälle ja kahta alinta miinusnäppäintä painamalla samanaikaisesti se kytkeytyy. Lapsilukituksen saa pois päältä käynnistämällä liesi uudelleen painamalla samoja näppäimiä pitkään. Uunin painikkeet saadaan esiin painamalla pohjaan, jolloin ne pomppaavat ulos. Ne saadaan piiloon painamalla taas pohjaan. Uunin toimintoja säädetään vasemmasta kytkimestä ja oikeasta kytkimestä säädetään lämpötilaa. Uunin kello säädetään painamalla miinus- ja pluspainikkeita pohjaan yhtäaikaisesti. Kello alkaa vilkkumaan, jolloin sitä pystyy säätämään plus- ja miinuspainikkeista oikeaan aikaan. Astianpesukoneen saa kytkettyä päälle vasemman yläkulman näppäimissä. Siinä on esitelty astianpesukoneen ohjelmat ja sitä käytetään etupaneelin näppäinten avulla. Program-näppäimestä valitset ohjelman. Ja Option-näppäimestä voit valita lisätoimintoja ohjelmaan. Ajastuksen saa päälle Delay-napista. Ja ohjelma käynnistetään Start-näppäimellä. Astianpesukonetta käytettäessä hana tulee kytkeä päälle ja se tapahtuu kääntämällä vastapäivään.
Käytettyäsi astianpesukonetta muista aina sulkea hana. Ilmanvaihtokoneen suodattimet tulee vaihtaa säännöllisesti. Suodattimet löytyvät täältä sekä tästä. Lattiakaivo on hyvä puhdistaa säännöllisesti. Kansi nostetaan pois jollakin työkalulla, jonka jälkeen musta muoviosa nostetaan sinisestä kaavasta ylös. Lattiakaivossa on ylimääräinen muoviosa, jonka voi ottaa pois, jonka jälkeen se voidaan puhdistaa kauttaaltaan. Osan saa takaisin painamalla se paikoilleen. Lattiakaivon muoviosa asetetaan takaisin, että pyöreät reijät menevät hahloja kohdalle ja painetaan se syvälle. Sen jälkeen lattiakaivon kansi asetetaan takaisin päälle. Suihku kytketään päälle kääntämällä itsestä poispäin. Oikealta säädetään lämpötilaa. Yläsuihku saadaan kytkettyä päälle kääntämällä juoksuputki sisäasentoon. Avaamalla juoksuputki vesi saadaan taas tulemaan alasuihkusta. Pesukoneen hanat sijaitsevat kylpyhuoneen laatikoston sisäpuolella. Laatikko tulee ottaa irti vetämällä se ääriasentoon nostamalla ja sen jälkeen vetämällä. Pesukoneen tulovesi saadaan kytkettyä tähän metalliseen putkeen ja poistoletku viemäriin. Muista kuitenkin avata viemärin liitännät ennen kytkemistä. Pesukoneen letkut voidaan vetää alaskaappiin pohjassa olevasta aukosta. Laatikko asetetaan takaisin paikalleen työntämällä kiskot täysin taakse. Nostamalla laatikko ja työntämällä perälle. Tällä laatikko on lukittu itsestään paikalleen. Alaspäin aukeavia tuuletusikkunoita pestessä tulee ikkunoiden aukipitolaitteet avata. Aloita avaamalla ikkuna, jonka jälkeen ikkunakahvaa käyttäen avataan aukipitolaite asettamalla se koloon ja kääntämällä vastapäivään. Tämä toistetaan toiselta puolelta, jonka jälkeen muistut työntää ulompi ikkuna sisään ja tukea samalla kaikkia avattavia ikkunoita. Parakkeen ovessa on lukitussalpa sekä avaussalpa. Lukitussalpa on aukiasennossa sivulla ja alas väännettäessä ovi on lukossa. Ovi avataan kääntämällä salpa sivulle, avaamalla kahva yläasentoon ja työntämällä. Ovi saadaan tuulilukkoon asettamalla kahva ala-asentoon, jolloin se ei liiku. Muista kuitenkin avata kahva täysin yläasentoon, ettei ovi vaurioidu. Näin käytät asunnon parvekelaseja. Asetan lukitussa aukon kohdalle, jonka jälkeen vedän narusta ja käännän lasi sisään. Parvekelaset saa lukittua paikalleen käyttämällä lukitusnarua, joka asetetaan parvekelasin aurinnossa kiskoon, kääntään ja kiristetään naru. Näin lasit pysyvät paikallaan. Parvekelasia voidaan avata aukossa määrä kääntämällä se aukon kohdalle. Eli ottamalla avoimen parvekelasin vielä.
Lopuksi voit siirtää lukitusnaran tulompaan lasiin, jolloin kaikki lasit pysyvät paikallaan.